Ja hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Tänään availlaankin sitten joulukalenterin ensimmäinen luukku. Älkää välittäkö, tuolla taustalla näkyy lumiaura. Täällä on tullut pohjoisessa lunta aika paljon. No niin, eka luukku tästä sitten. Jaha. Tässä on ilmeisesti semmonen systeemi, että tässä on tämmönen numero päällä. Ja tässä on nyt kutonen, eli nää taitaa olla randomilla täällä laitettu. Kun elintarvikkeissa nyt tietysti täytyy lukea noi tuoteselosteet ja sellaiset. Niin mä katon, maistan ensin, että mimmosta tää on. Ja katon sitten, että minkä nimistä se on, että pysyy vähän niinku jännitys yllä. Se on ihan hyvä, että ne on laitettu tonne niinku sekasi. Katotaan sitten. Tuoksu ainakin on tosi hedelmäinen ja semmonen. Mut kyllä tässä vähän tuntuu, että tässä jotain ponkuakin taitaa olla. Juu, on. Mut todella herkullista. Ai, semmonen oikein hedelmäinen ja raikas. Tää sopii aika hyvin niinku ihan pöytämausteeksi jonkun liharuuan kanssa tai silleen. Otetaan vähän lisää. Saadaan vähän hikeä pintaa. Huhhuh, ihan oikeesti. Kyllä tossa nyt on riittävästi. Hyvä ajoitus tuolla lumiauralla. Katsotaan, mitä tää nyt sitten oikein oli. Mä kurkkaan täältä vaan nyt sen, että mikä se näistä oli. Tosa on kutonen. Eli Grandma's Not So Strawberry Sauce. Ja Baseline lukee. Ja voi hemmetti, tästä taitaa sitten pystyä vähän päättelemään, kun purkki tulee, että tosta väristä ilmeisesti, että minkä tulista se on. Mutta aina se yllätyksenä silti tulee. Mutta toi oli kyllä todella hyvää, että suosittelen kyllä tota. Melkein täytyy itsellekin ostaa. Oli sen verran hyvä, että mä otan vielä toisen, niin saan vähän hikeä pintaa. Uhuh, kyllä se rupeaa polttelemaan. Joo, no mites täällä Lapissa sitten meillä on sujunut? No, me oltiin koko viime kesä täällä pohjoisissa jo. Lokakuun me käytiin etelässä hoitamassa asioita ja silleen, mitä nyt välissä täytyy ennen talvea, vaihtamassa leikkikalut, venettä vähän jemmaa ja semmoista ja moottoripyörää. Oho, me pistetään muuten vähän hikoille toi. Täytyy ottaa pipo pois. Joo, nyt kun me tultiin tänne takaisin, tänne pohjoisiin, niin pikkasen toi pimeys on kyllä verottanut voimia, että ihan suoraan sanottuna ei ole vielä totuttu siihen. Kilkkoihin mä olen asennellut kaiken näköistä kilkettä, muun muassa lämmityspiuhaa ja sellaista. Ja tilasin meille nämä uudet kypärät. Tää on ihan kätevä, kun tästä lähtee tää suuosa auki. Neidillekin tuli uusi kypärä. Tässä on ihan kätevä, tässä on tota lämmitys näissä laseissa, niin pitäisi sitten lähteä toimimaan tuolla, vaikka satas jotain alijäähtynyttä vettä ja silleen. Sitten mä tilasin tähän, tästä lähtee tää leukaosa irti, niin semmosen, missä olisi GoPro-kiinnike tässä. Ihan käsittämätön juttu, siis GoPro-kiinnikkeen mutterista puuttui noi kierteet kokonaan. Vielä sit joutuu pikkasen aikaa odottelemaan ennen kuin pääsee kuvailemaan kelpottelua. Otetaan vielä vähän tätä chiliä, se oli aika kiva. Täytyy vähän vaan säästellä, että saa käyttää tätä jonkun kanssa. Siis tosi herkullinen. Ai ai. Sitten tähän päivän videosuositukseen. Huhhuh. Otetaan nyt tähän jouluodotuksen kunniaksi vähän mäenlaskua. Me käytiin tota viime keväänä kuvailemassa tota Saariselän ja Suomen suurinta pulkkamäkeä. Ja se on varmaan kattavin video, mitä siitä on kuvailtu. Ja ainakin siinä kamerakulmia riittävästi on, jos ei muuta. Se on ihan kiva pätkä, eli käy kurkkimassa se. Laita siihen alle kommenttia, että tulet kalenteriluukusta, niin oot mukana 100 € lahjakortin arvonnassa. Huomiona sitten, että kommentti otetaan huomioon arvonnassa vain tänään. Eli käy laittamassa se heti ja katselemassa sen video kanssa. Seuraava luukku availlaan huomenna. Palataan!